5 kananmunaa, 5 desilitraa sokeria, 450 grammaa margariinia, 520 grammaa vehnäjauhoa, 1 teelusikka suolaa, 3 teelusikkaa meilijauhetta, 1 teelusikkaa ruokasodaa, 5 teelusikkaa kanelia, 500 grammaa porkkanaraasetta. Vahdota munat ja sokeri. Lisää sekaan sulattu margariini, sekoilla tuoret aineet keskenään. Lisää 300 grammaa valkosuklaata, jos haluat vielä laittaa enemmän, niin pistä. Lisää kuorutukseen 400 grammaa sunonutta valkosuklaata, 400 grammaa sunonutta margariinia, 300 grammaa tomusokeria ja 1 ruokalusikainen vaniljasokeria. Paista porkkana virkaa 175 asteessa noin 40